Vantaankoski on yksi Vantaanjoen suosituimmista kalapaikoista. Tää on ehkä pikkusen urbaani, mutta ihan hyvä paikka. Täällä pitää vaan tottua siihen, että kalastajia saattaa olla enemmänkin. Sehän nyt ei haittaa mitään, kyllähän me harrastajat toistemme kanssa toimeen tullaan. Vantaankoski sijaitsee Kehä kolmosen ja Hämeenlinnan väylän risteyksen läheisyydessä. Yhteensä koskikalastusaluetta Vantaankosken kohteessa on noin 300 metriä. Virta-alue alkaa heti Kehä kolmosen sillan alta. Joki haarautuu pienen matkan päässä muutamaksi puromaiseksi koskeksi, jotka yhtyvät sittemmin taas yhdeksi pääuomaksi Kuninkaantien sillan alla. Vantaankosken keskivaiheilla on iso suvanto, jonka rannalla on vanhasta viilatehtaasta entisöity tyylikäs tilausravintola. Suvannossa tavataan monenlaista kalaa. Huhut kertovat, että suurimmat suvannosta saadut hauet ovat painaneet yli 10 kiloa. Suvannossa asuu erilaisten särkikalojen ja lohikalojen lisäksi myös made, joka saattaa toisinaan yllättää jigiä pohjassa pomputtelevan kalamiehen. Vantaankosken suvantoa seuraa noin 100 metriä pitkä virta-alue nimeltään Mustakoski. Se on mietovirtainen koski, mutta varsin kalaisa. Koko kalastusalueen ehkäpä paras paikka tavoittaa kirjolohia on juuri tuon Mustakosken alkupäässä. Saaliiksi saattaa tarttua myös mereltä noussut taimen tai jopa merilohi. Ne kannattaa kuitenkin päästää takaisin jokeen, jotta Vantaanjoen lohikanta kehittyisi entistä vahvemmaksi. Vantaankosken alueella saa kalastaa niin perholla kuin uistimella. Suvannossa on myös onkiminen sallittu, mutta syöttinä ei saa olla matoa, vaan se voi olla esimerkiksi syöttitahnaa. Kalastusluvan lunastamisen yhteydessä on syytä kuitenkin tarkistaa ajan tasalla olevat kalastussäännöt. Tästä alkaa tää Vantaankosken leveä keskiosa. Aika hankala pelkästään lenkkareilla tai saapasvehkeillä kalastaa, että melkein menee kahluuhousu hommiksi. Mutta hienoja, kivoja, syviä poteroita löytyy tuoltakin paljon, kunhan viittii vaan mennä sinne. Tässäkin esimerkiksi voi aivan hyvin tämmöistä pientä puromuotoista kalastusta harrastaa. Mä en ole tästä ikinä koskaan itse saanut mitään, mutta kyllähän tää nyt kalamiehen silmään näyttää just sellaiselta, että noiden kivien huopeissa varmasti taimen viihtyy. Syviä monttuja ja hyvää varjoa. Jos on Vantaalla luonnonkauneutta, niin on täällä tätä teollista historiaakin. Tuossa on taustalla esimerkiksi nykyisin kokoustilana toimiva vanha viilatehdas. Mutta mikäs tällaisessa miljöössä on kalastella? Hyviä vieheitä tänne Vantaankoskelle on pienet vaaput ja pienet lipat. Sen mä oon huomannut, että niissä tarvii olla jotain voimakasuintisuutta ja sitten mielellään jotain ärsykevärejä. Täällähän ei vesi ole ihan sieltä kirkkaimmasta päästä, niin tarvitaan ärsykettä jonkun verran enemmän kuin normaalisti. Tässä on Mustakosken niskalla mukavia tämmöisiä pöytä- ja penkkiryhmiä, että tähän kun tulee piknikille, niin voi käydä tuossa välillä 10 metrin päässä koittamassa kalaonnea ja sen jälkeen tulla nauttimaan piknikherkkuja. Se varsinainen Vantaankoski on tuossa 100 metriä ylempänä, että nyt ollaan Mustakosken niskalla, joka kuuluu tähän samaan kalastusalueeseen. Tää on hyvä ranta, tässä ei tarvitse välttämättä kahluuvehkeitä, pärjää lenkkareilla ja sortseilla aivan hyvin. Nämähän on äkäisiä. Mä sanoin, että tuolla pinkkipyrstösellä tulee. Kauheen vihan. Ei se tos. Miten nää näin vihaisia? Ainakin ne eiliset oli paljon isompia kuin nää yleensä. Vähän isompia. Kauheasti virtaa. Hirveä dynamiitti. Pitää aina kun kala karkaa, niin pitää kokeilla, että oli ihan varmasti koukut terävät. Pitäisi itse asiassa kokeilla jo heti kun rupeaa kalastaa. Onhan nää. Joo, ei se siitä jäänyt kiinni.
Nyt pitäisi ilmeisesti harmittaa, mutta oli niin täynnä ruutia, että mua lähinnä huvittaa, että se pääsi karkuun. Ihana kala. Tossa sen näkee, että kirjolohi on armoton taistelija. Tosi ärhäkkä siiman päässä ja erinomainen ruokakala. Taas kävi töräyttämässä. Tää on mukava paikka, kun tää on niin helposti saavutettavissa. Tän voi tulla vaikka aamulla tunniksi ennen töihin lähteä. Tässä ei välttämättä haavia tarvita, tän saa kyllä tästä matalassa rannassa. Pulskakala, katoppa. Kauheat raivarit otti. No niin, siinä oli nyt ehtä Vantaankosken kirjolohi. Pulska kuin mikä. Hyvävointisen näköinen ja vihainen. Ne on tosi hyviä ruokakaloja, varsinkin silloin kun ne on vasta jokeen laitettu. Mutta me laitettiin se nyt tällä kertaa kasvamaan jonkun muun iloksi. Vantaankoskellahan on kalastuskiintiöt myös, että jos olet maailman kovin kalamies, niin kannattaa muistaa, että kavereillekin pitää jättää kalaa. Tämmönen vaappu näyttäisi tänään toimivan. Pääväri on tommonen hileinen musta ja pyrstö on kirkkaan pinkki. Tässä on aika sähäkkä uinti, että toi pinkki pyrstö tekee semmoista hyvää värisevää liikettä, kun tää vaappu ui. No kyllä tää kirjolohi ja on nää vihasetkin. Nämähän kirjolohia on. Herra Jumala, miten kaunis. Kato, ihan täydelliset evät. Nyt on oikein kuule oppikirjakala. Jos mä otan tosta noin. Jos tää olisi nyt esimerkiksi taimen ja me haluttaisiin vapauttaa tää, niin kalaa kannattaa pitää ehdottomasti täällä vedessä. Sitä ei kannata nostella sieltä pahemmin ylös. Silloin se saa olla omassa elementissään ja silloin kun se on vedessä, niin tässä voi ihan rauhassa irrotella vaapun tai vieheen haavista ja sitten kun viehe on irrotettu, niin sitten kalaa pidetään tuossa vedessä ja elvytetään sillä tavalla, että pidetään päätä tuolla virran puolella ja mennään tuohon vähän syvemmälle veteen ja sitten kun kala tuntuu siltä, että sillä on virtaa riittävästi ja se lähtee, niin sitten se annetaan mennä. Mutta tämä me otetaan nyt kyllä ruokakalaksi. Sitten jos on kalan saanut ja sen perannut, niin hyvin tapoihin kuuluu laittaa perkeet roskapönttöön eikä jättää niitä tonne jokivarteen haisevaan. Vantaankoski on nyt nähty, on aika suunnata alavirtaan. Muutaman kilometrin päästä löytyy pitkä koski ja siellä ollaan sitten aamulla aikaisin. Nähdään.